Siis mä sönkötän aina, kun mä puhun niinku muutenkin vaan. Muutenkin. No joo, okei, no niin jatka. Moikka, mä oon Pinja, Pinkku Pinsku, miksikä ikinä halutkaan sanoa. Tervetuloa ensimmäiseen Tää on Pulp, ensimmäinen jakso. Mä vastaan teidän kysymyksiin. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Lempitubettaja. Apua. Mä katson niin paljon. Mä katson kyllä tosi paljon niinku ulkomaalaisia. Tana Mongeau. Mä en osaa sanoa sen nimeä. En mä tiedä, mä katson tosi paljon eri tubettajia. Mistä esineestä et vois luopua? No, varmaan puhelimesta. Se on varmaan semmonen ykkösasia. Tai se tuli ekan mieleen. On varmaan tärkeimpiäkin juttuja. Jos sun olisi pakko valita, oisko sul hillitsemätön karvan kasvu vai haisisitko pahalta? Kuka näin kysymyksiä laittaa? En mä tiedä. Mä en halus kyllä kumpaakaan. Mutta jos mulla olisi hillitsemätön karvan kasvu, niin sittenhän mulla olisi myös pitkät hiukset. Et eikö mä valitsen sen? Oh my god, mitkä perustelut. MP Roni Buck. No sehän tuli sieltä. Roni on ihana niinku ihmisenä ja sit sillä on myös hauskaa sisältöä, niin se on niinku 5/5. Toivottavasti tekee showti mulle tämän jälkeen. Miten iskee jätkä? Kato sitä, tiedätkö, päästä varpaisiin. Iske siihen. En mä tiedä, mä oon tosi huono näissä jutuissa. Me puhu sille, sano moi, käyt sä usein täällä. Oh my god. Miksi olit myöhässä? Mä olin myöhässä, koska mun bussi. Siis mulla menee bussi tosi huonosti. Mä olisin joko ollut puoli tuntia ajoissa tai sitten muutama minuutin myöhässä. Kenen julkkiksen best friend haluisit olla? Kylie Jenner. Kelaa nytte, kuin cool. Me voitais vaan yhdessä valita, että millä autolla me lähdetään ajelemaan. Se olisi kauhean gold digger. Ei, mutta se on varmaan ihan mukava ihmisenä. Aiotko aina tubettaa? Tämä on kyllä silleen vaihteleva ala, tai siis silleen epävakaa ala. Kyllä mä haluisin, mutta vähintään mä pysyn somen ja median parissa. Ainakin haluisin. Tässä oli tää kysymystuokio. Kiitos kun katsoit. Seuraavassa jaksossa Ed Speaks vastaa teidän kysymyksiin, joten kannattaa tulla sitten takaisin tänne. Moi moi! Oli kivaa, siis mulla on vaan nyt ihan hirveä hiki. Ja low-key pelottaa, että mikä tulee seuraavaksi.